Morjens. Joo. Tässä on aika kehnot kelit. Ja sitten semmonen pieni juttu, että on muuten ihan sairaan hyvät pähkinät sitten poppamiehen chili natsi, cheesy jalapeno. Elikkä tässä on niinku ainesosat jalapenon ja juuston makuiset pähkinät. Ainesosat maapähkinä 91% ja Argentiina. Sitten ei tietty jalapeno. Juustojauhe. Kuiva hiiva, kaijanne, sipuli, luontaiset aromit. Ja tämmönen. Persilja ja valkosipuli. Aika hyvät mausteet. On muuten sit hyvä makunenkin. Kandee mennä ostaa. Kyllä. Mun pitää lopettaa näitten vähäksi aikaa näiden herkkujen tekeminä. On meinaa tullut syötyä sen verran herkkuja. Muutama ekstra kilo tullut. Tässä on niinku kaksi chilin kuvaa, et mediumi. Selvästi tuntuu semmonen poote kyllä, et monessa kun on mediumi, niin tuote kun mennyt tuolta kaupasta ostaa, niin ei oo tuntunut missä. Tää tuntuu. Tälle mä antaisin se 5/5. Voi ihan sairaan hyvä. Sitten tämmönen. Vähän astetta tulisempi. Hot Habanero Chili Nachi. 4/5 tommossa chiliä. Tulisuus. Poppamiehen tuliset ja herkulliset habaneron makuiset pahdetut maapähkinät ovat huikea valinta naposteluun. Hot habaneron chilipähkinät ovat täydellisesti pahdettuja ja erittäin mausteisia. Tuliset pähkinät ovat omiaan tulisten snacksien ystäville välipalaksi tai illanviettoon naposteltavaksi. Joo, uskon sen kyllä. Maapähkinä 90% Argentiina. Mausteet kaijanne habanero. Valkosipuli ja luontaiset taromit sipuli. Savuaromia. Joo. On kyllä. Tätä ei oo sitten tullut vielä edes maistettua. Et toi cheesy jalapeno, mä syön jo yhden pussin nyt tänne. Kyllä on niinku niin älyttömän hyviä kyllä. Mä jäin koukkuun.
Katsotaan, jääkö mä näihin koukkuun vai? Ui! On kyllä. Joo, kyllä kannattaa käydä kaupassa. Mulla on näitä kumpaakin vielä. Pahin pussia tuolla. Kaapissa. Käykää kaupoilla. Nää on herkullisia ja tulisia. Varsinkin tää toinen. Tää on. Nyt se alkoi vasta niinku tulemaan tuolta. Huhhuh. Kyllä. Joo, mun täytyis vähän miettii seuraavaa safkaa, mitä mä teen. Mä mietin, että tulee varmaan nyt semmonen viikon videotauko. Mä yritän vähän niinku keksiä tossa, että mikä hyvä safka se voisi olla. Ja voitte pistää hei tonne kommenttia kanssa. Mikäs se seuraava voisi olla? Vai haluatteko, että maistellaan jotain? Esimerkiksi. Vai ei se aina tarvi olla mikä mättöruoka. Se voi olla joku ihan tavallinen kotiruoka. Minkä teen. Mutta joo. Kattellaan hei. Lähettäkää tonne viestikenttään viestiä, että mitä voisi olla, niin mä voisin vähän lukea niitä ja vois muutenkin silleen, että ottaa vaikka jonkun videonkin siitä, että nyt kun näitä viestejä on alkanut tulemaan jonkun verran tonne viestikenttään, niin voisi joskus ottaa semmoisen videonkin, että lukee niitä viestejä. Niin. Nämä on kyllä todella hyviä. Kannattaa maistaa. Poppamies on muutenkin aika, tai todella hyvä tuote mausteissa ja tämmöisissä. Niin. Mutta ei mitään. Näihin kuvia tunnelmiin, se on moroa.